Johannes! Tervepä terve taas kettuset, se on taas Päris täällä ja jälleen kerran ollaan FNAFin Pärissä. Okei, mitä mä haluan mennä tekemään, niin mennä hakemaan kaikki nää ja taistella oikeastaan näitä vastaan, koska ai niin, täällä ei ollut mitään. Koska niinku, noihan on aika pahoja vastuksia, ns pahoja vastuksia ja tota noin. Mähän voitan ne ihan helposti, kun mulla on tällaisia pari tyyppiä. Mä itse asiassa halusin kokeilla tota tyyppiä välillä. No ei sitten, olitte liian heikkoin. Okei, katsotaan mitä täältä löytyy. Oh no, niin paha vastus silloin joskus. Pistetään pari tollaista lämmittelemään ja tota... Sacko bomb. Okei! Siinä oli muuten aika pitkä isku, mutta toi muuten on ihan törkeen nopea iskemään, mä muistin just. Että tässä tulee vielä jännittävät mä tapoin ton mun parhaan tyypin. Nyt mä muistan, miksi tää oli paha. Tähän tappoi koko mun ton parhaan joukkojen, niin kuin me huomattiin. Että mulla kävi tuuri. Mä en meinaa huomannut, että hei kappas, mun kaikki tyypit kuoli. Mennään sitten talvimaahan vaikka seuraavaksi. Cosmic Song! Piu, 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 piu. Mikä toi ääni oli? Siis äsken on kuullut Challengerin ääni. Menikö se jotenkin päällekkäin ton? En mä ymmärrä. Challengerin ääni kuului, vaikka mä olin tuossa lopetusskriinissä. En ummara. Kuolkaa. Toi oli tollanen sliipasu. Yök, kaikki ötökät kuolee. Mitä sanoo herra, paha tyyppi? Otapa siitä muutama tuommoinen kurpitsa. Toi kurpitsa isku on melkein parempi kuin toi Fort Wall. Siinä tulee niin paljon noita ja ne tekee niin paljon vahinkoa kumminkin. Tuleeks toi sama expamäärä muuten jokaiselle noille? Vai meneekö se sillä, että toi 900 esimerkiksi jaetaan kaikkien noitten kesken, että ne saa vaan osan siitä 900? Okei, nyt tää on tosi paha loppuvastus, joka tää on näin. Okei, se on oikeesti aika hyvä tyyppi. Se on ihan oikeesti aika hyvä tyyppi. Niinku en edes niinku valehtele, ne on oikeesti aika hyvä tyyppi. Mä unohdin, että ne on oikeesti aika hyviä tyyppejä. Jacko bomb ennen kuin se kuolee. Jacko bomb, do your thing. Fort Wall ennen kuin se kuolee. Yes, hieno juttu. Ehtisin. Hyvä minä. Jee, yeah, hyvä kaikki. Hyvä Jack. Hyvä Scott. Näistä ei saa juuri mitään expaa, vaikka ne on niinku ihan törkeen pahoja tyyppejä. Missäköhän ne loput oli? Voi ei. Box. Mulla ei mitään haju, missä se viimeinen oli. Mä olen unohtanut. Myönnän aivan täysin, että olen unohtanut tällaisen asian. No voinpahan tässä välillä sitten ainakin mennä tappamaan tällaisia päävastuksia. Paha tyyppi, joka muuten kuolee nyt. Sori. Me ei voi kato mennä eteenpäin tässä tarinassa ennen kuin mä saan ton Golden Fredin challengerinä. Että mä saan erittäin hyvän loppuun siitäkin. Missä on toi viimeinen nappi? Kato, tuollakin näkyy toi clock endingin toi pyörä. Mut se ei oo siellä, koska mä tein sen väärin. Ja mua ärsyttää. Tuolla. Mennään kattoo, mitä siellä on. Täällä on se. Voi ei, mitä tehdä voin. Oi vitsi, tää on voimakas. Kato, kuin vähän toi vie toi Fort Wall. Endoarmi nyt äkkiä ennen kuin tapahtuu pahoja asioita. Slasher, mitä se tekee? Tekikö se edes mitään? Se ampui sellaisen jonkun miakan, mutta tekikö se niinku mitään? Mä pistän megaviruksen sinne, niin se tekee ehkä jotain pitempiaikaista vahinkoa. Yksi tyyppi kuoli meiltä jo. Mut hei, mä voitin, jee! Mä tarvin tän niinku ekan puolen täyteen superihmisiä, että mä niinku voitan varmemmin. Vähän niinku pelottavaa, että mä en voita varmemmin. Tää oli aika lähellä meinaa. Pim! Okei, nyt mä voisin mennä tän pelin läpi. Ihan, siis nyt mä voisin mennä tän pelin läpi just tällä sekunnilla. Se olisi mahdollista. Mut mä en mee. Mä mee onkimaan. Hehehe. Nooo, siitä meni, wow, yes. Niin toi, siis mä voisin mennä tän nyt läpi, siis oikeesti. Tossa on toi, sit mä voisin kävellä tuonne security-pöllön. Siis kyllä se varmasti on vaikea tyyppi, en mä sitä sano. Mut mä luulen, että mä silti voittasin sen, koska mulla on nää kaksi tyyppiä tässä näin. Niin kun mä pystyisin sinnittelemään sen verran, että mä pystyn niinku voittaa sen. Itse Scottista mä en oo niin varma, mut siihen sit mun pitäisi tehdä jotain unscrew-systeemiä varmaan. Se on se helpoin reitti. Sanotaan näin. Saattaisin kuolla muutaman kerran, mutta sille ei olisi sit niin paljon väliä. Mut mä oikeastaan niinku ekaks katsotaan vaikka tää loppuun asti. Nyt niinku kaikki muu on hoidettu valmiiksi lopetusta varten, paitsi tää paikka tää näin. Meinaan täältä mulla on vielä juttuja, mitä mä en oo kokeillu, ja nyt mä aion kokeilla niitä sitten. Ja kaikki muuten kertoo, mihin niitä käytetään. No hei, mä menen tänne nyt. Tää on ainut, mitä mä en oo testannut vielä, ellei näitä ole enemmän. Okei. Okay. Ready? What's this, a space shooter? Holy crap, is that my voice? Voice acting? No! He's gone too far this time! We need to shut this game down! Oi, paras! Alright, I'm ready for action! Oh, you're alright! Sorry I'm late to the party. Fashionably late, of course.
Toi jääni oli... Noin kaksi vikaa on ihan paras. Balloon Girl ja toi Chica, Nightmare Chica. How dare you challenge me? Siistiä! Soldozer! I should have known it was you. Siistiä! Miks tää ei oo erillinen peli? Siis Chica's Rainbow oli vaan spin-offi oikeesti, mut nää kaksi peliä mitä tässä on. Tää peli ja se toinen, joka mä viime videossa pelasin. Niin se on oikeesti hyviä pelejä. Nää on oikeesti niinku, nää saa mut innostuu ja olla niinku sillä lailla, et voi vitsi tää on siistii. Tää on paljon huonompi. Toi äsken oli paljon parempi. Koska se ampui monta. Aa, ne onkin tollasia. Mä luulin, että ne on jotain kerättäviä pakkauksia, mut ei sit. Mut kiva, että mulla on tällaisia apureita näin. Okei, onks tää voimakka... nyt mä ymmärrän. Ne tiputta, siis mulla on vaan tällaisia niinku kaksi erilaista. Tää ei oo niinku siinä Freddy-pelissä, että mä kehittyisin koko ajan. Tässä vaan niinku... Mä voin vaihtaa tätä, jos mä haluan. Mutta on mun mielestä paljon parempi, niin... No okei, mä vahinkossa otin ton sitten. Tulkaa alhaalta. Joo. Tää on paljon parempi oikeesti. Tää on paljon parempi, koska tässä ei tarvi miettiä niin paljon. Tässä pitää vaan keskittyä väistelemiseen. Oi, mikä tää on? Nice! Tää on vielä huonompi kuin toi äsken, mutta tää niinku oikeesti tekee vahinkoa. Mikä tää on sit? Miksi mä otin tän? Perhana, en mä nähnyt, että siinä oli tää. Mä haluan sen keltaisen. Se keltainen näytti meinaa tosi hyvältä. Au! Mä otan liikaa vahinkoa. Mä otan aivan liikaa vahinkoa. Yay! Bingo! En! Kiitos, Scott! Tää on ihan loistavaa! Kiitos! Tää on hauskinta juttu, mitä mä oon nyt pitkä aikaa nähnyt, ja oikeesti tulee jotain piirteyttä vihdoinkin tähän peliin. No en todellakaan, mulla on tää paras isku tähän. Ei mitään hätää. Sä kuolet anyways. Oho, tässä on itse asiassa aika paha toi isku. Oh no! Nimenomaan! Lettyks nää mun iskut edes tonne noin? Oh no, tää on oikeesti aika paha taistelu. Mä hävin tässä. Mä just tajusin, että noi oranssit tollaset ei oo edes mitään niinku iskuja. Ne on kun toi räjähtää. Ei hätää. Kuole nyt suosiolla. Great job, guys. Gals. I see the processing core. Let's blow it up and get out of here. Ai mä oon tää. Mä just tajusin, että mä oon toi. Voi vitsi. Rank B. Se oli maailman helpo juttu. Pitääks mun... Toi oli kyllä kaikkein nopein pelata läpi, että mä kyllä pelaan ton uudestaan läpi. Mikä täällä on? Täällä on kans Jacko ja täällä on Butchao. Hei. Mitä sieltä löytyy? Nyt otetaan toi suora mulle tohon noi. Sä pääsit, koska sulla on Cosmic Song. Ja sitten oikeastaan mulla on vaan noi tyypit. Nyt mulla ei ole Gloom Songia, mä otan sen riskin. Mut me mennään tänne uudestaan. Nyt mä en ota niin paljon vahinkoa tässä alussa. Sä oot ihan paras, Scott. Sä oot ihan paras. Alright. Sorry, I'm late to the party. Siis tän ääninäyttely on oikeesti hyvä. Siis ton... Let's kick this party into high gear. Toi, ja ne on muuten saman ihmisen ääninäyttelemään, sen kuulee siitä, mut se on niinku oikee, se on varmaan Scottin vaimo, ja se on niinku oikeesti hyvä tyyppi. Se on oikeesti osaa. Siis hakeutuuks nää? Ne on vielä hakeutuvia, siis tää on kaikkein paras näistä. En tiedä, tää menee kyllä tää on paras tällaiseen. Koska mun tarvii keskittyä siis aivan täysin pelkkään väistelyyn. Kattokaa, ne meni niitten välistä. Vaan se menee tuolla siksakkiin tuolla noin. Siistiä, mä keskityn vaan väistelyyn. Ei oo yhtään vielä osunut muhun. Oh jee, mä tykkään tästä pelistä, Tää on jotenkin niinku action rikas ja kattokaa tota taustaakin, kuin siististi se on tehty. Scottin ois oikeesti pitänyt pistää tää peli täyteen, tää FNAF Worldi täyteen tällaisia minipelejä. Niinku alun perinkin. Okei, tää ei oo näin mä kauhean tehokas tää, mutta no, ainakin se saa työn tehtyä.
Mä luulen. Toivottavasti tää on yhtä hyvä tykki kuin se äskönen. Meinaa tässä väistelyssä menee hetki. Joo, tää menee paljon hitaammin, koska se ei edes ammu niitä ohjuksia vielä. Siis no mä oon näin huono sen takia, että mulla on tää huono isku. Se on puhtaasti sen syytä. Vitsi, tässä menee kauan. Siis tää on niin paljon huonompi kuin se toinen isku. Tää on niin paljon huonompi. Mulla todellakin kannattaa olla se punainen isku seuraavalla kerralla. Au. Siis mä kuolen tyyliin tässä. Tää on niin tää on niinku niin radikaalisti erilainen. Ränkki C. Meni vaan huonompaa suuntaan. Käytännössä toi on se, minkä sä saat anyway, varmaankin. Ja sitten siitä parhaasta tuloksesta saa sit toisen. Mä luulen, että tässä on sillain. Koska jos tässä on 3 minipeliä ja niitä on 6 niitä partisysteemejä, niin sit sen täytyy mennä just niin. Okei, nyt mä otan sen varmuuden vuoksi jo tässä vaiheessa. Siis tää on 1001 kertaa parempi, mä väitän. Siis tää oikeesti tekee niinku vahinkoa. Mä tapan noi ennen kuin ne ehtii edes tehdä mitään vahinkoa. Jos pysyy tässä, niin on aika hyvässä kuosissa. Koska noi kaikki tyypit tulee tän läpi. Eikä ne ehdi ampua tästä ennen tätä. Paitsi jos mun pitää väistää tollasta. Sitten tulee noit pahempia tyyppejä. Joo, mutta tää kohta on paras, koska ne tulee tonkin läpi. Ou, ou. Oh no, mä otin yhden iskun. Oh no, oh no, oh no. Ne pitää tappaa ennen kuin ne ehtii tekee mitään. Hyvä. Loistavaa. Mä otin yhden iskun. Okei, nyt pitää oikeasti keskittyä. Nyt pitää siis keskittyä aivan sikana. Ja nyt mä toivon, että toi kuolee mahdollisimman nopeasti. Oh no. No joo, se... Ei! Ei! Yes! En mä näe, mitä toi tekee, kun tossa on ne tekstitykset. Mut toi kuoli ainakin nopeammin, niin se tarkoittaa, että me edetään näissä vaiheissa nopeammin. Okei, toi on paljon parempi toi isku, mut mä otin paljon vahinkoa, koska noi perhana tekstitykset meni eteen. Mun kannattais siis mennä lentää tänne ylös silloin, kun tekstitykset on. Eli mä kokeilen tätä vielä kerran. Mä luulen, että se sallii kyllä muutaman isku, mut ei noin paljon iskuja. Yes, mä sain se. Hyvä. Nyt lähtee menee kaikki hyvin. Yes! Yes! Hyvä. Ei yhtään vahinkoa ennen kuin päästy tänne. Ai niin, mä unohdin, että tässä on vielä tääkin. Oi perhana. Ei hätää. Tää on ihan helppo. No niin, fools. No en kyllä tasan. Mä aion rökittää sut viimeiseen asti. Okei, mun on pakko osua siihen, joten mä voin mennä tästä korkeammalle. Joo. Oh no. Au. Au! Oi voi! Ei! Mä en saa ottaa näin paljon vahinkoa. Miksi mä en väistänyt noita? Tunnen itseni tyhmäksi. Au! Yes! Okei. Okay. Mä otin jonkin verran vahinkoa, mutta en kauheasti. Oi voi! Yes! 25! Mä arvelinkin, että se olisi jossain... Yes! Yes, kyllä, hyvä. Balloons 2. Mikä Balloons 2? Näillä on Balloons ja täällä on Balloons 2 ja se on oranssi isku, että se on joku vähän erilaisempi Balloons 2. Sitä hytkyy, vitsi, tää on kyllä pelottava tyyppi. Täällä on Megabyte ja Rubble Breath, mitä ikinä se onkaan. Okei, tän iskuista mä en ole nyt ihan täysin vakuuttunut, täytyy kyllä myöntää. Mut annetaan sille mahdollisuus. 1, 2, 3, 4. Kakkosjoukkueeseen tämmönen se tappi vaikka. Se vielä. Mut tän joku sanoi, että alle 3 minuuttiin, kun tän suorittaa, niin sitten tän niinku pääsee läpi. Okei, tää on harjoittelukierros. Tää on harjoittelukierros. Mä unohdin, kuinka ärsyttävää tää on. Tää on itse asiassa näistä varmaan kaikkein haastavin, sanoisin. Yes, tossa ei tarvi siis paljon hypätä. Joo, mä muistin, että tässä oli tää. Jota ei kauheasti saa mennä eteenpäin tosta sateenkaaresta tai muuten käy huonosti. Joo. Toi ampuu. Pom. Ja sit odotellaan, että ne menee tuonne taakse. Yes! Ykö siellä läpi. Okei, tässä oli... kyllä siinä oli toi. Okei, ja sitten tuli... Yes! Hyvä juttu. Tässä tuli tällainen. Öklö pöklö. Varmaan päälle. Ei! Yes, hyvä juttu. Kyllä tää on ihan kevyesti mahdollista alle 3 minuuttia. Ei välttämättä tää rani, minkä mä just nyt teen. Mutta muuten kyllä.
Okei, jos joku alkaa seuraa, niin sit pitää vetää ylös hetkellisesti. Ei noin aikaisin saa hypätä, perhana. Okei, joku lähti vetää, niin sit ylös hetkellisesti. Yes. Yes, ja sit pitää vaan jatkaa juoksemista. Sit ylös. Vetä se ylös. Yes. Yes. Alle 4 minuuttia. Is not enough. Pitää heti lähteä juoksemaan jo tästä näin. Vitsi, toi menee muuten pitkälle. Tossa noi... Ai saamari! Oikeastaan mä teen tän nyt toisella tavalla. Pystyks mä... En mä pysty juokseen tonne seuraavaan. Mun on pakko mennä tässä sekas välis. Mä nyt tuhlaisin vähän aikaa tossa, mä tiedän. Hei, mut tossa pystyy tekemään noi. Hei, toi nopeuttaa. Sen takia siinä on toi laatta. Koska se laatan avulla pystyy tekemään just noin, niin kuin mä äsken tein. Yes. Nopein tapa päästä pois tästä pelistä on vetää tää läpi. Ei, perhana! Pystyks tossa muuten... Hei, mäpäs kokeile väistää ton viimeisen. Ihan vaan, koska se on hyvä taktiikan lisäys, jos sen pystyy väistämään. Pystyy, sen pystyy väistämään, okei. Se kannattaa todellakin tehdä se väistöliike sitten tossa tilanteessa. Mä luulen, että se on paras tapa pelastaa itsensä hengiltä. Tai siis kuolemiselta. Paras tapa itsensä pelastaa hengiltä on... Tää todellakin, juu. Okei, se ei mennyt niin hyvin kuin toi äskeinen, mut hei. Kyllä mä saan se sinne 3 minuuttia. Kyllä mä saan se. Ei tää oo niin vaikee. Ei tää oo niin vaikee niinku oikeesti. Tässä ei oikeesti oo mitään vaikeeta. Yes! Toi meni sentään. Yes, mä sain ton. Ai! Siis ton pystyy vetään tonne, heti tonne kaukaseen, jos oikeesti vetäsee. Menkää kauas, menkää kauas, menkää kauas, menkää kauas. Perhana. Okei, vähän kiire tässä tulee, mutta tää on mahdollista. Tää on mahdollista, jos mä pääsen tän nyt läpi. Ei! Sinne meni mun chanssi. Perhana, kun ne tuli noin lähelle. No ton mä olisin päässyt läpi, perhana. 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 Se oli aika lähellä. Vielä pari kertaa, niin kyllä se sieltä tulee ehkä. Mun nää pitää aika lailla saada niinku yköisellä läpi nää kaikki jutut. Niinku toi. Ei! Sinne saatto mennä tää rani sitten. Ei! En mä nyt tuohon voi jäädä. Toi on kaikkein helpoin systeemi. En pääse tätä läpi. En pääse. 3. yritys jo. Ei, uudestaan mä jäin tohon. Siis ihan naurettava, että mä jäin tohon nyt. Siis 2 kertaa jäin noihin piikkeihin. Ja se ei ole se vaikea este tässä. Se tulee heti tuon 3. kukan jälkeen. Voi rähmä. Iso rähmä. Semmonen rähmä. Nyt mä en sit pääse enää tätä läpi. Tämmös jostain syystä alkoi lagaa. Ai se on kyllä nämä veripartikkelit, jotka tätä lagauttaa. Vai siis mä tää helpommin läpi? Pystyks mä menee se tuolta noin niinku... Joo, ei tätä enää pysty, kun tää lagaa niin paljon. Mut niinku... Oi, sen pääsee tuolta paljon helpommin! Kui kukaan ei kertonut mulle! Paljon helpommin pääsee, ja nyt pitää vaan juosta. Menkää ylös, yes! Tää oli huonoin tähän asti. En mä halua sitä Scottia enää, mulla on se jo nyt 4 kertaa. Yes, se meni ykkösellä. Se meni ykkösellä. Okei, alku oli hyvä. Alku on hyvä. Tykkään alusta. Ei! Mitä? Miksi se tuli myöhässä? Mä en enää liikkunut siinä vaiheessa, kun ne oikeasti räjähti. Kui tyhmää. Jes, mä pääsin sen suht nopeasti. Pystyn juokseen tänne. Pystyn juokseen tän toisenkin. Mä säästin siinä monta sekuntia. Okei, nyt mä joudun odottaa, että ne tulee tänne asti, koska mä en lähtenyt heti. Mä en halunnut taas söhlätä. Mitä mä kunnioitan sitä, että mä pystyn olemaan söhlämättä. Oh jee. Nyt tää on tosi hyvä. Tää on tosi hyvä, ellei mä tätä nyt mokaa. Okei, nyt pitää odottaa tota, että rouva sateenkaari tulee. Mä oletan, että se on rouva, koska se ääni on erittäin tyttömäinen. En halua olla mitenkään niinku... Sillain, ettei poikakin voisi kuulostaa tolta, mutta... Se nyt mun mielestä... Personal...
opinion. Mun mielestä se kuulostaa tytöltä. Ja mun omaan mielipiteeseen te, että voi oikein vaikuttaa parhana. No, toi ei haittaa. Se oli niin alussa, että se ei oikeastaan haittaa. Ja nyt mä voin käyttää mun tietoja tosta liikkeestä. Voi vitsi. Me ei olla edes 2 minuutissa vielä. Nyt jos tää onnistui. Jes! Ylös! Menkää ylös! Ai! Alle 2 minuuttia! Pistäkää paremmaks! Jes! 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 Minä tykkään. No mitä sä nyt sanot? Joo, ei se sano mitään järkevää. Turhaa sinun on minua koittaa pelastaa. Mä pelastin jo. Anteeks vaan. En haluaisi nyt olla ilonpilaaja, mut niinku mä pelastin sut jo. Jos mä olisin vielä helpolla vaikeusasteella, niin kuin helppo se vaikea paikka olisi verrattuna mitä se nyt on? Nyt ärsyttää. Okei, mut tässäkin on tämmönen pallura. Mut me ei mene tonne palluraa vielä, vaan me jäädään tänne. Se menee sit seuraavaan kertaan toi pallura. Ja todellakin kommentoikaa kaikesta, mitä mä en oo vielä löytänyt tässä. Massaa, tollakin oli bassaa. Hokus pokus. Sitten tietenkin Mimic Ball, mutta Mimic Ball ei ole mitenkään kauhean hieno, mutta hokus pokus silloin. Niin tehdään tästä mun ykkösjoukkue ja tosta mun kakkosjoukkue. Tolle kyllä oikeasti on mitään hienoa. Oikeastaan tehdään näin. Tehdään tästä mun ykkösjoukkue ja tästä mun kakkosjoukkue. Ja mä painoin resettiä, koska mä oon fiksuin ihminen päällä maan. Oukidouki, sit mä haluun pois täältä. Mä haluun mennä testaamaan mun kykyjä vielä tässä näin. Minä pystyn siihen, pystyn testaamaan kykyjäni. No, näihinkin voi testata tietenkin. No, noi kuolee jo tuolla. Ei kuollutkaan. No, ne kuolee tuolla. Hups. Nyt on hyvä, millä tahansa mä aloitan, niin siinä on semmosia juttuja, mitä mä haluun. Ai, kato New Challenger vielä jakson lopuksi. Vihdoin mä sain tänne. Tätä, mä oon vähän odotellut sua. Annas mulle jotain, mitä mä voin tehdä. Pistetään tolla neonvalle, koska mä en halua tehdä tolla mitään. Bassaa, tää on uusi. What? Wow, se on aika tehokas. Onko se tehokkaampi kuin neonvall? Tästä sai hyviä XP:tä. Näitä mä haluan useamminkin tappaa, näitä tyyppejä. Eli mun kannattaisi käynnistää peli uudestaan ja tulla pelkästään tähän koko ajan. No katsotaan, mitä saa noista karhuista ja näistä. Okei, Slasher. Mikä toi oikeasti on? Basso. Se ei tehnyt juuri mitään vahinkoa. Okei, no nyt se teki. Okei, Balloons 2, tää mua kiinnostaa. Okei, no siinä oli oikein kunnolla palloja. Ja vielä lisää. Wow, joo. Sitten tollanen pikku isku vielä uudestaan. Pom. Sitten pistetään bassaa, katsotaan kuinka paljon se... No kyllä se jotain tekee. Niin silloin kun se osuu. Mut se ei osu välttämättä joka kerta. Pop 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 pop. Sinne meni. 3000. Okei. Nää todellakin kannattaa joka kerta tulla tekemään nää tyypit. Koska näistä on oikeesti XP:tä. Pössy. Pössy. Mitä sanoo pössy? Mikä on tää? Mitä se tekee meillä? En mä tiedä. Se niinku pisti meidän ympärille tollasii siiste juttu, mutta en mä oikeastaan tiedä mitä se tekee. Bassaa. Se ei tehnyt juuri mitään. Mut se voi tehdä jopa 8000, okei. Eli ilmeisesti tässä on just tollanen, että se sirkkeli on semmonen, että se voi tehdä huonoimmillaan 100 vahinkoa, parhaimmillaan 10000. Et siinä mielessä kyllä ihan ok. Juu, mä luin. Eli jos joku toksikilla iskee muhun, niin se toksik pysyy niinku koko pelin ajan, kai. Ja tämä Pable sitten poistaa tämän toksikin. Eli se on niinku recovery, pelastus tällaisesta myrkytyksestä. Mutta ihmiset, kertokaa ihmeessä, mitä vielä on kerrottavana. Älkää kertoko kuitenkaan sitä viimeistä ovia, joka oli sen Night Marionnen vieressä, koska sen mä haluan itse kokea seuraavassa videossa. Mutta joka tapauksessa, tykkää videosta, jos tykkäsit, peukku alas, jos et tykännyt, ja video ihmeessä kaverille, jos koet jakamisen arvoiseksi. Me nähdään sitten taas satunnaisen videon parissa satunnaisen ajan kuluttua, ja nyt se on sitten moro!